Tervetuloa tänne Himokoulutukseen. Kiva nähdä, että täällä on näin paljon osallistujia. Tervetuloa myös sinne etäyhteyksien päähän. Mä kerron tässä aluksi lyhyesti tästä Himosta, mutta me voitaisiin lyhyesti tässä esittäytyä. Nyt en tiedä, onko meidän Himo-tiimin jäseniä kuinka paljon täällä, mutta kerron, että keitä meitä kaikkia täällä THL:ssä työskentelee Himon kanssa. Meillä on kehittämispäällikkö Pirjo Häkkinen. Sitten myöhemmin iltapäivällä tänne tulee puhumaan erikoissuunnittelija Sakari Kääriäinen ja erikoissuunnittelija Sirpa Passoja. Sitten parhaillaan saliin saapuu Satu Vuorio, meidän suunnittelija, korvaamaton apu. Muita tämän Himon kanssa työskenteleviä on lisäksi Aleksi Yrttiaho, joka vastaa monista näistä tietoteknisistä asioista. Sitten meillä on sosiaalihilmon puolella on kehittämispäällikkö Riikka Väyrynen. Ja siellä hänen kanssaan työskentelevät Kirsi Seppälä ja Raija Kuronen. Ja sitten oma tiiminsä on myös siellä avohilmon puolella, jossa on kehittämispäällikkö Kaisa Mölläri, erikoissuunnittelija Sanna-Mari Saukkonen. Eli tällainen porukka meitä täällä on. Eli tämä Himo-rekisterikokonaisuus koostuu siis kolmesta eri rekisteristä. Terveyshilmosta, sosiaalihilmosta ja avohilmosta. Nyt tämä tämän päivän tilaisuus käsittelee ainoastaan tätä terveyshilmoa, joka sisältää erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon vuodeosastohoidon mukaan lukien päiväkirurgia sekä julkisen erikoissairaanhoidon avohoidon. Ja kuten äsken mainitsin, sitten on tämä avohilmo, jossa tällä hetkellä on julkisen perusterveydenhuollon avohoidon tietoja, eli terveyskeskusten tietoja. Ja sosiaalihilmossa on sosiaalihuollon laitos- ja asumispalveluja koskevia tietoja sekä kotihoidon asiakaslaskenta. Tämä Himo-tiedon keruu perustuu lainsäädäntöön. Tässä on taustalla tämä laki ja asetus terveydenhuollon valtakunnallisista rekistereistä. Ja tämän lain mukaan kunnat ja kuntayhtymät sekä julkiset ja yksityiset sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen tuottajat ovat velvollisia antamaan maksutta tietoja THL:lle salassapitoa koskevien säännösten estämättä. Tätä tiedonkeruuta ohjeistetaan oppaiden kautta. Tämä niin sanottu Himo-opas sisältää sekä sosiaali- että terveydenhuollon ohjeistuksen ja avohilmolle puolestaan on oma oppaansa. Tässä on mainittu myös nämä linkit, joista nämä oppaat löytyy. Oppaita päivitetään yhden tai kahden vuoden välein, vähän riippuen siitä, kuinka paljon muutoksia ja missä aikatauluissa pitää saada aikaan. Ja kaikki tiedot lähetetään tänne THL:ään sähköisesti suojatussa yhteydessä. Himo-tietoja käytetään erittäin paljon. Näistä tiedoista muodostetaan monia valtakunnallisia virallisia tilastoja, sekä kotimaisia että kansainvälisiä. Kansainvälisistä tilastoista esimerkiksi mainittakoon Maailman terveysjärjestön OECD:n sekä Pohjoismaiden yhteiset tilastot. Himo-tietoja käytetään myös osana monia indikaattoreita. Teille on ehkä tuttuja esimerkiksi benchmarking-hanke tai niin sanotut perfect-indikaattorit. Näissä Himo-tiedoilla on aivan keskeinen osa. Sitten näitä Himo-tietoja käytetään paljon myös valtakunnallista ja paikallista päätöksentekoa palveleviin selvityksiin. Varmaankin arvaatte, että myös soteen näitä tietoja on käytetty paljon. Lainsäädännön toteutumisen seurannasta yksi hyvin konkreettinen esimerkki on psykiatrisen hoidon toteutuminen ja siinä erityisesti pakkotoimien käyttö. Niitä,
niitä seurataan, eri tahot seuraavat niitä, että kuinka paljon meillä esimerkiksi käytetään pakkotoimia tai potilaita lähetetään tahdosta riippumatta hoitoon. Sitten Hilmoon tulee vuodessa vajaa 100 tutkimuslupahakemusta ihan näihin yksilötason aineistoihin. Niitä käsitellään ja arvioidaan täällä ja niihin pyydetään myös tietosuojavaltuutetun lausunto. Ja tämä Hilmo-rekisteri onkin itse asiassa THL:n käytetympiä rekistereitä, siis rekisteriaineistoja, joita käytetään tieteellisessä tutkimuksessa. Ja itse asiassa toiseksi käytetyin koko maassa, että kaikkein käytetyin rekisteri on Tilastokeskuksen kuolinsyyrekisteri ja Hilmo tulee siinä hyvänä kakkosena. Sitten me saadaan lähes päivittäin tai päivittäin jopa ja erilaisia kyselyitä esimerkiksi toimenpiteiden tai diagnoosien määrästä. Tässä tiedoksi, että tämä Hilmon sisältö on kaiken kaikkiaan aika hyvällä mallilla ja ollaan siihen pääosin oltu tyytyväisiä. Hilmo on validoitu useiden vuosikymmenien ajan reilussa 30 tieteellisessä tutkimuksessa ja näistä on laadittu myös tällainen katsausartikkeli Reijo Sundin kirjoittama, joka julkaistiin tuossa muutama vuosi sitten. Ja näissä validointitutkimuksissa on Hilmoa verrattu muihin aineistoihin, esimerkiksi sairaskertomustietoihin, muihin rekisteritietoihin tai muihin tutkimusaineistoihin ja on havaittu, että Hilmossa on yli 95% hoitojaksoista ja valtaosa kaikista tavallisimmista diagnoosista ja toimenpiteistä löytyy Hilmosta. Mutta se iso ongelma, mikä vuodesta toiseen näyttää pysyvän, on tämä sivudiagnoosien ja sivutoimenpiteiden puutteet. Eli niitä ei vieläkään kirjata kattavasti. Tällaisia yleisiä tiedonkeruuperiaatteita on esimerkiksi se, että nämä tiedot kirjataan terveydenhuollon toimintayksiköissä vain kerran. Eli emme halua tässä Hilmossa aiheuttaa mitään ylimääräistä tiedonkeruuta, vaan pyrimme siihen, että nämä olisi kaikki tiedot sellaisia, joita kentällä joka tapauksessa käytetään. Joskus toki voi olla tilanteita esimerkiksi lainsäädännöstä johtuen, että joudumme lisäämään jonkin muuttujan vaikkapa tähän tiedonkeruuseen, mutta tämä on kuitenkin se lähtökohta on, että nämä tiedot hyödyttäisivät eri osapuolia mahdollisimman laajasti. Samoin yhtenä periaatteena on se, että tieto syntyisi hoidon tai palvelun aikana, jotta mitään tämmöisiä ylimääräisiä linkityksiä tai aineistojen yhdistelyjä ei tarvitsisi tehdä. Tämä ei ehkä aina ihan hyvin toteudu, tästä varmaan keskustellaan tänään vielä, mutta tämä on se kuitenkin, mihin myös pyritään. No, Hilmo-tiedot kerätään siis yksilötasolla ja tämä on erittäin tärkeä asia. Sillä on useita eri syitä. Kun nämä tiedot tulee yksilötasolla, me voidaan aggregoida näitä tietoja eri tavoin. Esimerkiksi vaikkapa tietyt toimenpiteet tietyllä erikoisalalla tai tietyt diagnoosit tietyillä alueilla. Jos tätä mahdollisuutta ei olisi, niin meillä olisi hyvin jäykät nämä mahdollisuudet tuottaa erilaisia tilastoja ja olisi hyvin vaikea vastata näihin moniin eri kyselyihin, joita me jatkuvasti saamme. No, toinen tärkeä seikka, varsinkin nykyaikana, kun puhutaan hoito- ja palveluketjuista ja episodeista, on se, että tällainen yksilötason aineisto mahdollistaa hoito- ja
palveluketjujen muodostamisen näistä kaikista tapahtumista, joista siellä aineistossa on, siis käyntejä, hoitojaksoja voidaan yhdistää toisiinsa. Ja tässäkään ei siten olla niin kuin rajauduttu mihinkään tiettyyn episodikäsitteeseen, vaan niitä voidaan sitten tarpeen mukaan näitä tapahtumia yhdistellä tarpeen mukaan halutulla tavalla. Sitten kolmantena on tämä tietojen laadun varmistus. Jos me saataisiin tänne vain aggregaattitason aineistoa, siitä olisi paljon vaikeampi havaita virheitä ja puutteita. Toki niitä ei aina tästä yksilötason aineistostakaan ihan helppo ole löytää, mutta tämä on kuitenkin yksi tärkeä seikka varmistaa, että tieto on kaikilta osin laadukasta. Ja sitten usein tieteellisessä tutkimuksessa tarvitaan yksilötason aineistoa. Usein tutkimuksessa tällainen siis saatavien tulosten luotettavuus on parempi kuin tutkimus on voitu tehdä yksilötason aineistolla. Kun himoaineistot saapuvat tänne, kaikki hetut kryptataan. Ja ne henkilöt, jotka sitten näitä himoaineistoja käyttävät, olivat he sitten meidän talon väkeä tai tutkijoita, niin heillä on käytettävissä sellainen aineisto, jossa hetulle on annettu tietynlainen koodi, josta ei pysty yksilöä tunnistamaan. Nyt meillä on siis tulossa tähän hilmotiedon keruuseen useita muutoksia. Osa tulee voimaan nyt heti vuoden alusta ja osa koskee vuoden 2017 tietoja. Ja voitte ihan vapaasti keskeyttää, jos näistä herää kysymyksiä. Ensinnäkin tämä Hilmossa jo pidempään ollut hoitojaksotunniste tulee pakolliseksi. Tämä hoitojaksotunniste ei ehkä ole paras termi, koska sitä pitäisi käyttää myös käynteihin, mutta me ollaan nyt se toistaiseksi jätetty, koska se on ollut tässä Hilmo-tiedonkeruussa pitkään. Tämä tunniste voi olla mikä tahansa koodiryhmä, mikä tahansa koodi sellainen, kunhan se ei vain sisällä mitään sellaista tietoa, josta potilas voidaan tunnistaa. Siinä ei saa esimerkiksi olla syntymäaikaa tai kuntaa tai ikää tai mitään muutakaan tällaista henkilön sellaista tunnistetta, josta henkilö voitaisiin tunnistaa. Ja tämä pakollisuus on tärkeä siksi, että meillä on ensi vuoden alusta mahdollisuus vastaanottaa hilmotietoja kuukausittain. Näitä tietoja täytyy tarkistaa ja näitä aineistoja voi edelleen tulla sillä tavoin, että niitä tulee yhtenä könttänä tähän pakolliseen määräaikaan mennessä. Ja tällöin on erittäin tärkeää, että me pystytään tunnistamaan se yksi tietty rivi aineistosta. Tämä hoitojaksotunniste on ollut jo pitkään monien sairaaloiden tiedoissa, eli sinänsä tässä ei niin kuin ole mitään uutta, mutta se on viime vuosina puuttunut vielä joistakin tiedoista, mutta nyt se pitäisi siis olla kaikissa riveissä. Joo. Joo. Se on siis sellainen, jonka te voitte esimerkiksi itse luoda, ihan mikä tahansa koodisarja. Että se ei, kunhan se voidaan tunnistaa se rivi, että siinä vaiheessa kun se aineisto saapuu tänne, niin me tiedetään, että mistä rivistä on kyse. Se on usein semmoinen pitkä numerosarja. Jutta, joo. Mä ihan tässä sanoisin, että tilaisuushan videoidaan ja sen takia pyydän, että jokainen käyttää mikrofonia, kun pyytää puheenvuoron, että täältä satuu tuo teille. Ja muuten se ei kuulu tuohon tallenteeseen. Joo.
Eli noista hoitojaksotunnisteista yhä, eli viime vuoden puolella, tai nyt vuoden vaihteessa, kun meille tuli tämä, että tarkastettiin nämä, ne tiedot lähetettiin tänne teille, ja sitten tuli se palaute, että jos oli jotain korjattavaa, niin siinä oli juuri niin kuin vedottiin toi HJNO, oli niin kuin se, että mä en löytänyt sitä niistä meidän tiedoista, että se ei niin kuin tuolla Akaassa ei ainakaan ole sitä vielä. Että onko se tulossa nyt vuoden vaihteessa viimeistään vai onko se jo? Joo, siis me nähdään, että osassa aineistoja se on ja osassa ei. Nyt näissä teknisistä kohdista me voitaisiin tuossa lounan jälkeen pyytää Sakari Kääriäistä vastaamaan tähän, että miten se tunniste voidaan luoda, jos sitä ei vielä ole, että hän osaa sen parhaiten kertoa. Niin me voidaan palata vielä tähän kysymykseen. Joo. Nyt meillä on siis ensi vuoden alusta mahdollisuus ottaa vastaan näitä tietoja kuukausittain. Ja jos ne toimitetaan kuukausittain, niin mielellään seuraavan kuukauden 15. päivään mennessä. Ja sen mukaan, miten me saadaan aineistoja tänne, me myös raportoidaan nämä tiedot. Tähän on nyt suuri muutos. Tämä on meillekin iso asia. Aikaisemminhan nämä hilmotiedot on lähetetty tänne kerran vuodessa. Mutta meiltä on kovasti pyydetty ajantasaisempaa tietoa. Tämä on sellainen toive, joka on vuosien aikana useasti esitetty, erityisesti THL:n ulkopuolelta, ja nyt tähän sitten pyritään. Tämä tietojen toimittaminen kerran kuukaudessa ei ole vielä pakollista, mutta tietysti me toivotaan, että me päästäisiin siihen, että me saadaan koko maasta mahdollisimman kattavasti näitä tietoja kuukausittain. Ja toivottavasti tämä palvelisi myös kenttää, päätöksentekijöitä ja eri tahoja, että tämä tieto ei ole sitten siinä vaiheessa niin vanhaa kuin on ollut aiemmin. Tämä koskee nyt siis ainoastaan terveyshilmoa, ei vielä sosiaalihilmoa. Mutta sitten jos näitä tietoja ei pystytä toimittamaan kerran kuukaudessa, niin tämä edelleen on tämä koko aineiston palautuspäivä. Ja nyt sitä on aikaistettu kuukaudella. Se oli aikaisemmin maaliskuun viimeinen päivä. Ja nyt tämä viimeinen pakollinen palautuspäivä on helmikuun viimeinen päivä. Ja kotihoidon asiakaslaskennan tietojen palautuspäivä on 15.1. Tämä koskee siis sosiaalihilmoa. Mainitsen kuitenkin sen, että tämä kotihoidon asiakaslaskentaa ollaan todennäköisesti siirtämässä osaksi avohilmoa. Vähän riippuu sitten siitä, että miten kattavasti nämä kotihoidon tiedot saadaan avohilmon kautta. No sitten tulee uusia tietoja tähän tiedon keruuseen. Ja tämä saattaa nyt olla sellaista tietoa, joka ei ehkä sitten synny siellä itse hoidon tai palvelun aikana. Mutta tämä on sellainen tieto, jota on kysytty hyvin paljon. Eli nämä on näitä palveluseteli, ostopalvelu ja valinnanvapautta koskevat tiedot. Palveluseteleitähän käytetään paljon, mutta niistä ei toistaiseksi ole saatavilla mitenkään systemaattista tietoa. Lähinnä on jouduttu turvautumaan erilliskyselyihin, jos niiden käytön laajuutta on haluttu selvittää. Ostopalvelua on kysytty aiemminkin Hilmossa, että sinänsä se ei ole uusi tieto, mutta tämän tiedon sisältä on tässä hieman tarkennettu, eli sinne on tullut nyt sellainen muuttuja, käytettiinkö potilaan tai hakeutuiko potilas hoitoon ostopalvelun rahoituksella, kyllä ei, ja sitten kysytään myös sitä ostopalvelun antajaa aivan samalla tavalla palvelusetelistä. Ja sitten tämä valinnanvapaus. Tässähän meillä on tietty lainsäädäntö taustalla, eli potilaat voivat hakeutua toiseen erikoissairaanhoidon yksikköön.
Ja tästäkin on, tämän laajuudesta ei ole minkäänlaista tietoa, että kuinka paljon potilaat ovat tätä oikeutta valita erikoissairaanhoidon tuottajaa, kuinka paljon sitä on käytetty, joten pyrimme nyt tätäkin kautta saamaan tästä tietoa. Ja sitten on vielä tämä potilaat, jotka hakeutuneet toisesta EU-maasta kiireettömään hoitoon. Kela kyllä kerää joitakin tietoja, mutta ne eivät koske sitä tilannetta, jolloin toisen EU-maan kansalainen hakeutuu meille ei-kiireelliseen hoitoon. Eli nyt siis nämä uudet muuttujat ovat siis tällaisia, eli käytettiinkö potilaan hoidon järjestämiseksi palveluseteliä? Kyllä ei. Ja sitten tässä on tämä palvelusetelin antajan koodi. Käytettiinkö ostopalvelua? Kyllä ei. Ja aivan vastaavasti ostopalvelun tilaajan koodi. Ja tässä tämä valinnanvapauden käyttö? Kyllä ei. Ja tässä tämä laki, joka tässä on taustalla. Ja sitten tämä toisesta EU-maasta ei-kiireelliseen hoitoon hakeutuva? Kyllä ei. Nyt nämä vastaat ilmeisesti just siihen kysymykseen, mikä minulla olisi. Joo, okay. Sitten tämä pitäisi vielä tämä palvelusetelin ja ostopalvelun antaja ilmoittaa. Nyt meillä on sellainen harmillinen tilanne, että meillä on sekä näitä SOTE-OID-koodeja että TOPI-rekisterin koodeja käytössä. Ja me ollaan itsekin vähän tyytymättömiä tähän tilanteeseen, että meillä ei ole nyt yhtä luokitusta, jota voitaisiin käyttää tämän palvelusetelin tai ostopalvelun antajan tai hankkijan määrittelemiseksi. Yksi syy on se, että tämä TOPI-koodi on sellainen, josta me saadaan tilastointia varten suhteellisen käyttökelpoista tietoa. Sen sijaan taas tämä SOTE-OID-rekisterin nämä koodit menevät hyvin matalalle tasolle, hyvin pieniin yksiköihin, ja ne on sellaisia koodeja, joita me ei voida tilastoinnissa käyttää. Toisaalta sitten taas tämä SOTE-OID on ehkä varmaan semmoinen, jota kuitenkin jatkossa pyritään kehittämään, ja sen takia se on kuitenkin haluttu liittää tähän. Ja joissakin tilanteissa se voi olla ihan arvokas tieto, kun tarvitaan esimerkiksi tietyn yksikön tietoa tähän, jota taas ei sitten taas se TOPI-koodi ilmaise. Eli joudumme nyt valitettavasti vielä näitä kahta koodia käyttämään, mutta toivottavasti lähitulevaisuudessa sitten nämä ongelmat on ratkaistu ja meillä olisi tässä vain yksi luokitus. Hilmossa on aiemmin ollut tämmöinen Hilmon oma ostopalvelun tilaajaluokitus ja se nyt poistuu siis käytöstä, että me ei sitä nyt enää tarvita, kun näitä tietoja kysytään näillä SOTE-OID ja TOPI-koodeilla. Olisiko palvelusetelistä ja näistä? Joo, Tuija Ikonen, Varsinais-Suomen sairaanhoitopiiristä. Mulle jäi nyt hieman epäselväksi tämän valinnanvapauden kirjaaminen. Eli onko nyt niin, että jos potilas itse valitsee tulla ja saa lähetteen terveyskeskuksesta erikoissairaanhoitoon, hänhän ei saa palveluseteliä eikä sitä pyydetä ostopalveluna, niin miten se silloin ilmoitetaan? Joo, siis jos ei ole kyse palvelusetelistä eikä ostopalvelusta, vaan nimenomaan potilas on hakeutunut tämän tietyn pykälän perusteella, niin meillä on se käsitys, että tätä kuitenkin jotenkin seurattaisiin terveydenhuollossa kentällä. Että, tämä on ihan siinä tapauksessa on tietty, että tämä potilaan hakeutuminen perustuu juuri tähän tiettyyn pykälään, niin sitä haetaan tässä, että hakeutuiko kyllä, ei. Joo. Mä voisin täydentää tätä, että terveydenhuoltolaissahan sanotaan, että potilas voi hakeutua erikoissairaanhoidossa toiseen tuottavaan yksikköön ei-kiireelliseen hoitoon, mutta se täytyy sopia yhteistyössä lähettävän lääkärin kanssa.
Eli potilas ei voi itse vain lähteä, vaan se täytyy sopia sen lähettävän lääkärin kanssa. Ja jossakin vaiheessa keskusteltiin siitä, että miten se sinne järjestelmiin ja sinne saataisiin, että sitä kautta voitaisiin poimia se tieto. Että tämä varmaan yleensä, jos ajatellaan, että terveyskeskuksesta suoraan lähtisi erikoissairaanhoitoyksikköön, niin en ole ihan varma, että onko se mahdollista, koska useastihan se lähete menee ensin sinne omaan sairaanhoitopiiriin ja siellä on käyty yhdessä niin kuin sit sen lääkärin kanssa läpi sitä, koska tämä koskee nimenomaan nyt, että se lähtee vaikka elektiiviseen johonkin leikkaukseen. Ja tämä on nyt tämä tämänhetkinen terveydenhuoltolaki, että tätä potilaan valinnanvapauttahan tullaan nyt laajentamaan sitten muutoinkin, että mitä sitten tapahtuu tässä uudessa säädöksissä. Ja mä oon ymmärtänyt, että tehän seuraatte jossain muodossa tällä hetkellä jo tätä potilaan valinnanvapauden käyttöä. Terveyskeskuksessa on sitten eri asia, silloinhan pitää valita se yhdeksi vuodeksi se terveysasema, jonka voi valita nykyisen säädösten mukaan. Leija Kallio, Helsingin Sote. Mä olisin vielä tuosta palvelusetelistä kysynyt sellaista, että kumpi sen tiedon tallentaa, se joka antaa sen palvelusetelin vai se joka tuottaa sen palvelun palvelusetelillä? Miten hoitoon päässyt tilastot saadaan siinä sen kautta tehtyä? Tuleeko mahdollisesti tuplamerkintöjä? Joo, tämä on ollut meidänkin huoli. Siis lähtökohtaisesti me nähdään, että me saataisiin luotettavampaa tietoa silloin, kun se tuottaja antaa sen tiedon. Tämä on meidän ensisijainen toive. Mutta olen ymmärtänyt, että tämä ei ole ehkä ihan niin yksinkertainen asia. Ja tämä on noussut aiemminkin esille, että tässä on riski, että me saadaan todellakin näitä tuplatietoja, koska järjestäjätkin saattaa ilmoittaa näitä. Tietysti kuulemme mielellämme, että miten te itse näette tämän, mutta että noin lähtökohtaisesti me pidettäisiin sitä hyvänä, että palvelun tuottaja nimenomaan toimittaisi meille sen tiedon. Mä voisin vielä täydentää Jutan vastausta, että se mitä varten me jouduttiin tämä palveluseteli ottamaan ja tämä ostopalvelu myös niin kuin tämmöisellä niin sanottuna boolean luokituksena, että kyllä ei. Että se palvelun tuottaja, nimenomaan jos on ostettu palvelu yksityissektorilta tai on kilpailutettu palvelusetelien kautta, että potilas hakeutuu hoitoon palvelusetelin avulla, niin on hirveän tärkeää, että me saadaan hilmoon tietoa näistä palveluista, koska nyt ne on erittäin huonosti ilmoitettu. Otan esimerkin vaikka, kun HUS antaa kaihileikkauksiin palveluseteleitä, niin meidän hilmotiedoissa näyttää, että on erittäin vähän HUS-alueen kunnille tuotettu noita kaihileikkauksia, koska siellä on nämä yksityissektorit eivät ole tuottaneet sitä tietoa. Eli sieltä saattaa jäädä tuhansia kaihileikkauksia pois. Ja sen takia me tämä on nyt otettu ihan sillä tavalla, että tämä yksityissektori ikään kuin velvoitetaan tuottamaan meille niitä tietoja. Eli tarkoitus on, että se yksityinen sektori ilmoittaa, että tämä palvelu on joko ostopalveluna tai palvelusetelillä. Eli se on meidän julkisilla verorahoilla hankittu palvelu. Sitten näistä hoitoonpääsyasioista, että lain mukaan, niin kuin varsin hyvin sinäkin tiedät, ja te tiedätte, jotka olette hoitotakuun kanssa tekemisissä, että hoitojonot omistaa se palvelun järjestäjä. Niitä ei voi ulkoistaa. Eli vaikka te hoitojonojen lyhentämiseksi ostatte palveluja ulkoa yksityiseltä sektorilta tai annatte palvelusetelin asiakkaalle, niin se potilas säilyy siellä hoitojonossa, sen organisaation hoitojonossa, joka on sen palvelun tilannut. Ja sitä voidaan poistaa sieltä vasta, kun se palvelu on tuotettu. Ja tämä on vähän semmoinen ongelmallinen, ja tämä on
Valviran ja lainsäädännössä näin tulkitaan. Tämä lainsäädäntöä tulkitaan näin ja tämä on Valviran tulkinta myös. Mä jatkan vielä tähän, koska just tämä kohta, että saadaan se sieltä jonosta pois, niin se tarkoittaa sitä, että me tallennetaan sen jälkeen, kun me saadaan tältä palvelusetelituottajalta tiedot, niin me tallennetaan ne tiedot sinne potilastietojärjestelmään ja siitä tulee niin kuin käynti. Ja sillä lailla se saadaan, niin kun se hoito on toteutunut, silloin me saadaan ne aikaleimat siinä, mikä on ollut se jonotusajat ja nämä. Eli silloin kyllä näitä tulee olemaan niin kuin tuplaten, että jos te tuottaja toimittaa myös nämä tiedot, niin mä en ainakaan tällä hetkellä tiedä mitään muuta ratkaisua tähän. Mä vielä, että pystyttekö te poistamaan nämä käynnit? Jos me poistetaan ne silloin, käynnit... Silloin kun te toimitatte Hilmon meille, niin etteikö te voi poiminnoissa huomioida, kun te tiedätte, mikä yksikkö se on? Mutta miten siinä sitten saadaan niitä hoitoonpääsyaikoja sit näistä tietää? Te voitte ne, etteikö te voi niitä, kun mehän ei nyt Hilmon kautta, että kun te toimitatte meille sen hoitoonpääsytiedon, niin mehän otetaan se tieto hoitoa odottavista, eli se hoito ei ole toteutunut vielä. Ja sitten kun teillä toteutuu ja kirjataan se käynti sinne, niin sittenhän se on jo poistunut siitä hoitojonosta. Ja sitten kun te Hilmon toimitatte, niin ettekö te voi tämän tyyppiset toteutuneet käynnit poistaa sieltä? Mutta sittenhän myös niinku lähetteiden käsittelyt ja kaikki, niin se ei niinku tavallaan, musta siinä jää jotain aukkoa, mutta tästä voidaan keskustella. Tämä on varmaan semmoinen asia, että on syytä keskustella, koska me ollaan kyllä havaittu semmoinen, kun ollaan tutkittu, että kaihia samana päivänä voi olla kaksi. Eli ei ole molemmin, ei ole siis sama sessio, että olisi tehty molemminpuolinen kaihileikkaus, vaan on niin kuin nimenomaan, että on tullut käynti ja kaksi käyntiä ja niillä on kaihileikkauksia tai päiväkirurginen toimenpide. Tämä on tärkeä asia. Tämä pitää selvittää. Olisiko tähän vielä palveluseteliin ostopalveluun? Joo. Hyvä. Mennään eteenpäin. Joo. Siis Hilmossahan on kerätty tietoja toimenpiteistä ja ne on eritelty sillä tavalla, että siellä on päätoimenpiteitä ja muita toimenpiteitä. Siellä on ollut toistaiseksi vain yksi päivämäärä näille toimenpiteille. Ja tämä on luonnollisesti ollut hankala, kun jos on potilaalla on pitkä hoitojakso, sen aikana saattaa olla monta toimenpidettä, jolloin me ei pystytä erittelemään, milloin mikäkin toimenpide tehtiin. Nyt jatkossa tämä muutetaan siten, että jokaiselle toimenpiteelle annetaan aikaleima. Näitä ei kuulemma ole aina, jos toimenpide tehdään vuodeosastohoidossa tai siis jo kuppien toimenpide vuodeosastolla tai poliklinikalla. Tällöin riittää, että siellä on päivämäärä. Mutta hyvä olisi, että esimerkiksi ainakin nyt leikkauksista, joissa tiettävästi on tämä aikaleima aina saatavilla, että se olisi siellä. Eli jokaiselle toimenpiteelle siis aloitus- ja lopetusajankohta, ja mikäli sitä tarkkaa aikaleimaa ei ole saatavilla, niin päivämäärä. Sitten tämä käsite, tämä erittely päätoimenpiteeseen ja muuhun toimenpiteeseen poistuu. Tämä on ollut sikäli hankalaa, että me ollaan saatu näitä toimenpidetietoja sillä tavoin, että nämä on ilmeisesti ollut tänne toimitettuna tämmöisessä ajallisessa järjestyksessä tai näitä on jotenkin muuten sitten sijoitettu näitä toimenpiteitä pää- tai sivutoimenpiteiksi. Et esimerkiksi me ollaan nähty, että siellä on päätoimenpiteenä Z-koodeja ja sitten sivutoimenpiteenä saattaa olla sellainen toimenpide, joka luultavasti on kuitenkin ollut se varsinainen päätoimenpide. Eli tämä erittely ei ole oikein toiminut. Ja nyt lähdemme siitä, että on vain toimenpiteitä ja sitten niille on tämä aikaleima. Eli suurin muutos on nyt sitten tämä aikaleima, mutta ei tarvitse tehdä tätä erittelyä näihin pää- ja muihin toimenpiteisiin.
Olisiko tästä kysyttävää? Sen sijaan tietysti diagnoosien puolella edelleen on päädiagnoosi ja sivudiagnoosit. Et siellä diagnoosien puolella tämä erittely on tärkeä. Tässä on ihan uusi tieto, joka ei ehkä kentälle ole uusi, mutta Hilmossa kuitenkin on uusi. Tämä on otettu nyt käyttöön, jotta me voitaisiin korjata Hilmon sivudiagnoosissa olevia puutteita ja toisaalta parantaa tätä Hilmon diagnoosien pysyvyyttä koskevaa tiedon keruuta. Me ollaan tämä nyt toistaiseksi määritelty vapaaehtoiseksi, mutta pyritään siihen, että tämä tulisi kuitenkin sitten seuraavalla kierroksella pakolliseksi. Tästä täytyy nyt vielä pohtia siihen, että sitä, että pitäisikö tähän liittää joitakin lisätietoja, esimerkiksi se, että milloin tämä pitkäaikaisdiagnoosi astui voimaan ja milloin se mahdollisesti päättyi, ja jos päättyi, mikä oli päättymisen syy. Onko tämä mahdollisesti semmoinen, mikä voi aiheuttaa jotain ongelmia? Siellä nyökytellään. Tämä on ainakin esimerkiksi rakenteisen kirjaamisen oppaassa ohjeistettu selkeästi, ja tiedämme, että tämä on useissa tietojärjestelmissä käytössä. Mutta onko siis niin, että tätä ei käytetä kaikkialla? Eli tämä ei ole vielä kaikkialla käytössä. Joo. Ei. Joo. Joo. Joo, Lea Kallio. Eli. Joo. Eli me tarvittaisiin. Joo. Hei, siinä kun Lealle viedään mikkiä, niin mä olisin yhden kysymyksen, joka on tullut, on syöpätaudeista, että pitäisikö syöpä olla pitkäaikaisdiagnoosina? Olen saanut useamman tähän liittyvän kysymyksen. Joo. Mitä mieltä olet? Joo. Itse näkisin kyllä, että kyllä. Tämä tietysti olisi hyvä tietää, että miten tämä kirjaaminen tehdään sairaanhoitopiireissä. Ja siinähän on mahdollista sitten laittaa se lopettamispäivämäärä, jos katsotaan, että potilas on parantunut syövästä. Lea, joo. Meillä ei tuo pitkäaikaisdiagnoosi ainakaan nykyisessä Pegasoksessa toimi, että sitä, se niin kuin tallennetaan sen jossain vaiheessa, mutta se ei niin kuin generoidu sit mihinkään niihin tietoihin, joka niin kuin nyt olisi vaikka käynnillä tai tämmöistä. Se ei tule sinne automaattisesti nähtäväksi, ja silloin se ei myöskään niin kuin välity sitten eteenpäin. Että siinä on, mä tiedän, että joku järjestelmä on niin, että se, kun se on joskus tehty se pitkäaikaisdiagnoosi, niin se tulee aina jokaiselle hoitojaksolle ja jokaiselle käynnille sitten siihen mukaan, mutta näin ei ainakaan vielä Pegasoksessa. Ja sitten me pohdittiin Helsingin soten tuolla sisällä, että voidaanko se aina laittaa siihen mukaan, että onko sitten sellaisia tilanteita, että se halutaan ottaa pois sieltä, tuleeko sitten siihen meidän toiminnalle niin kuin enemmän työtä sitten siitä, että ei haluta, että joku diagnoosi on aina mukana, kun jos ei se ole vaikuttanut siihen käyntiin millään lailla, niin tämän tyyppisiä kysymyksiä tuli meillä sitten siinä asiassa esille. Hilmon kannalta sille, se ei haittaa ollenkaan, vaikka se diagnoosi olisi jatkuvasti siellä. Et joka tapauksessa tämä kenttä on niinku varattu sinne, se on vaan sitten tyhjä, jos ei sitä laiteta. Että se voi ihan hyvin olla siellä aina mukana. Näettekö te, että teillä jotenkin pystyttäisiin tämä asia niinku korjaamaan, vai onko tämä semmoinen, että on hankala toteuttaa? Joo, okei. Joo. Joo. No sitten on nämä vaativan sydänpotilaan lisätiedot. Tässä nyt poistetaan tietoja. Hilmossahan on aikaisemmin kerätty monenlaisia vaativan sydänpotilaan tietoja, esimerkiksi sydänkirurgia koskevia toimenpiteitä, jotka on ilmoitettu Hilmon omalla luokituksella tai omilla luokituksilla. Ja nyt nämä lisätiedot poistuvat. Nämä
lukuun ottamatta näitä niin sanottuja riskipisteitä, eli joita on kerätty tämmöisellä Euroscore-riskipisteytyksellä. Ja syynä on se, että nämä sydänpotilaan diagnoosit, toimenpiteet ja mahdolliset haittavaikutukset pystytään ilmoittamaan tautiluokituksen ja toimenpideluokituksen koodein. Eli näihin käytössä oleviin luokituksiin on lisätty sellaisia sydänpotilaan koodeja, jotta tästä Hilmon omista erillisistä luokituksista voidaan luopua. Mutta edelleen siis toivotaan näitä riskipisteitä. Niiden kattavuudessa on ollut jonkin verran puutteita, eli toivomme, että tähänkin kiinnitettäisiin huomiota, että niidenkin kattavuutta voitaisiin parantaa. Nämä Euroscore-pisteethän on tärkeitä, jos halutaan verrata esimerkiksi sairaaloiden toimintaa siinä, että miten he hoitavat sydänpotilaita, ja tämän Euroscoren riskipisteytyksen avulla voidaan vakioida tietoja ja siten saadaan näistä sairaaloiden tiedoista vertailukelpoisempia. Jos tästä ei mitään kysyttävää, siirrytään eteenpäin. Sitten tämä haittavaikutusluokitus. Näitä haittavaikutuksia on ilmoitettu Hilmoon hyvin vähän. Ja nyt tässä on pyritty vähän yksinkertaistamaan tätä tietojen ilmoittamista ja myös terminologiaa hieman muutettu. Aiemmin on ollut käytössä sellainen neliluokkainen luokitus, jossa kysyttiin muun muassa, että oliko haittavaikutusta, oliko uusi vai aiempi ja niin edelleen. Nyt sieltä poistuu yksi luokka, eli todettu aikaisempaan hoitoon liittyvä haittavaikutus. Ja jäljelle jää nyt siis tällainen yksinkertainen kolmiluokkainen luokitus, ei haittavaikutusta, uusi haittavaikutus ja aiempi haittavaikutus. Sitten tässä on näitä terminologisia muutoksia, jotka toivottavasti tekevät vähän ymmärrettävämmäksi, mistä on kyse. Eli tämä haittavaikutuksesta aiheutunut uusinta toimenpide on vain pelkkä haittavaikutuksesta aiheutunut toimenpide. Sehän ei välttämättä aina ole uusinta se toimenpide, joka tehdään haittavaikutuksen vuoksi. Sitten on haittavaikutustyyppi, joka on nyt syy, ja haittavaikutusdiagnoosi, haittavaikutuksen seuraus. Olisiko näistä kysyttävää? Ihan lyhyt maininta sosiaalihilmon puolelta, vaikka me nyt ensisijaisesti käsitellään tässä näitä terveydenhuollon asioita, mutta kuitenkin tiedoksi sosiaalihuollon tämä pitkäaikaishoidon määritelmä laajenee kattamaan myös palveluasumisen asiakkaat. Tämä oli aiemmin paljon suppeampi. Sitten on joitakin poistoja tätä terveysilmon puolelta. Siellä on aikaisemmin kysytty tarkoituksenmukaista hoitopaikkaa, lähtöpaikan koodia ja jatkoyhteisön koodia. Eli nämä eivät jatkossa ole pakollisia. Siitä ei kyllä ole haittaakaan, jos ilmoitatte ne. Eli me pystymme ne edelleen vastaanottamaan. Samoin pystymme vastaanottamaan myös näitä sydänpotilaan lisätietoja näillä vanhoilla luokituksilla. Eli ei ole haittaa, että jos on helpompi pitää nämä vanhat tiedonkeruut siellä, niin se sopii kyllä. Joo. Mä antaisin tässä vaiheessa puheenvuoron Pirjolle. Hän voisi jatkaa näistä psykiatrian tietojen muutoksista.